Tervetuloa eduskunnan kirjaston järjestämään verkkokoulutukseen, joka järjestetään YouTube-kanavalla tänään 23. päivä maaliskuuta kello 10. Ja minun nimeni on Tommi Peuhkurinen ja toimin EU-tietoasiantuntijana eduskunnassa. Mä sanon aluksi tästä tilaisuudesta muutaman sanan. Eli voit esittää kysymyksiä ja kommentteja koulutuksen aikana tällä YouTuben chat-kanavalla. Voidaksesi osallistua tähän kommentointiin, tarvitset Google-tilin. Ja tämän koulutusaineiston voi pyytää minulta koulutuksen jälkeen. Tuossa on sähköpostiosoitteeni tommi.peuhkurinen@eduskunta.fi. Ja koulutuksesta tallennettu video on myöhemmin katsottavissa eduskunnan kirjaston YouTube-kanavalla. Ja palautetta koulutuksesta voit lähettää kouluttajalle suoraan, vaikka sähköpostilla, tai sitten eduskunnan kirjaston palautetta kirjastolle lomakkeella, joka löytyy kirjaston etusivulta www.eduskunta.fi/kirjasto alabannerista. EU-asioiden tiedonhaussa saat apua myös eduskunnan kirjaston tietopalvelusta kirjasto.tietopalvelu@eduskunta.fi. Ja seuraava meidän verkkokoulutuksemme järjestetään 13.4. Eurlex-tietokannasta ja kouluttajana toimii Erika Bergström. Tämänpäiväisen esityksen rakenne jakautuu kahteen eri kokonaisuuteen. Ensimmäiseksi käyn läpi EU-asian käsittelyn valtioneuvostossa. Ja sen jälkeen siirrytään EU-asioiden käsittelyyn eduskunnassa. Käsittely valtioneuvostossa. Mä avaan ton linkin. Täällä valtioneuvoston sivulla kerrotaan tästä samasta aiheesta, mitä nyt tulen käsittelemään tässä verkkokoulutuksessa. Eli täällä valtioneuvosto.fi, EU-asioiden käsittely. Ja nimenomaan valtioneuvoston näkökulmasta. Mutta tässä on tämä kokonaisuuskin aika hyvin tosiaan esitelty tällä sivulla. Eduskunnan rooli myöskin. Joo, toi ennakointi ja vireilletulo, siitä voisi sanoa sen verran, että kyseisen lainsäädäntöhankkeen vastuuvalmistelija on jo Brysselissä osallistumassa tähän valmisteluun, kun sitä komission lainsäädäntöaloitetta siellä laaditaan. Ja sen jälkeen, kun se komission lainsäädäntöaloite tulee tänne suomalaiseen käsittelyyn, niin se merkitään EUTORI-nimiseen tietokantaan, joka on tuolla valtioneuvoston kansliassa. Se on tämmöinen sisäinen tiedonhallintajärjestelmä. Ja jokainen uusi EU-säädösehdotus saa oman EUTORI-asiatunnuksensa. Et sitä tietokantaa mä en tässä voi esitellä, koska se ei ole julkinen. Valtioneuvoston kanslia tekee aina ehdotuksen jokaisen EU-asian kohdalta omaksi vastuuministeriöksi, jossa siis valitaan se vastuullinen valmistelija. Merkittävissä EU-asioissa EUTORI-asia voidaan tehdä ennakoivasti jopa ennen säädösehdotusta. Niistähän on yleensä jonkinlainen tieto olemassa näistä merkittävistä EU-asioista, ja sitten se EUTORI voidaan viedä sinne EUTORI-tietokantaan jo ennen sen säädösehdotuksen antamista. Mutta se on siis vain merkittävimpiin EU-asioihin. Tässä diassa EU-asian käsittely valtioneuvostossa on nyt esitelty nämä eri toimijat, jotka valtioneuvostossa ovat tekemisissä EU-asian käsittelyn osalta. EU-ministerivaliokunta, valtioneuvoston kanslian EU-asioiden osasto, EU-asian komitea, EU-jaostot ja viimeisenä on vielä Suomen pysyvä edustusto Brysselissä. Mä kerron näistä kaikista tässä hetken päästä lisää, mitä ne tekee.
No ylipäätään tästä EU-asian yhteensovittamisesta, että tätä Suomen yhteensovittamisjärjestelmää kutsutaan poikkeukselliseksi, että vastaavanlaista ei ole ihan tuolla muissa EU-jäsenvaltioissa. Se koostuu siis virkamiesvalmistelusta, joka on se perusrakenne tässä asiassa. Sitten se EU-ministerivaliokunnan keskeinen rooli, EU-asian komitea, sen asettamat jaostot ja sitten eduskunnan informointi. Sekä sitten se Brysselissä sijaitseva pysyvä edustustomme. Sitten tämä ministeriön vastuuvalmistelija laatii joko e-kirjeen, u-kirjelmän tai perusmuistion kyseisestä lainsäädäntöaloitteesta. Näistäkin mä puhun tuossa kohta lisää, että mitä nämä on nämä e-kirjeet ja u-kirjelmät. Ja valtioneuvoston kansliassa on tämmöinen Suomen EU-politiikkasivusto, jossa esitellään tällaista uutispohjaisesti, mitä, kuinka Suomi nyt paraikaa toimii erilaisissa EU-lainsäädäntöhankkeissa. No ensimmäisenä mä esittelen tämän EU-ministerivaliokunnan, joka on siis tärkein EU-toimielin valtioneuvostossa. Puheenjohtajana toimii pääministeri. EU-ministerivaliokunta laatii Suomen toimintalinjat EU-ministerineuvoston kokouksiin. Tuolla ministerivaliokunnassa esittelijänä toimii toimivaltainen ministeri, riippuen siis lainsäädäntöhankkeesta. Sihteeristönä tälle EU-ministerivaliokunnalle on valtioneuvoston kanslian EU-asioiden osasto. Ja näissä Ahvenanmaata koskevissa asioissa Ahvenanmaan maakunnan hallituksen puheenjohtaja on mukana tässä EU-ministerivaliokunnan kokouksessa. Sitten toisena tämä valtioneuvoston kanslian EU-asioiden osasto. Ja heidän päätehtävänsä on EU-asioiden yhteensovittaminen valtioneuvostossa sekä tämä kansallisen yhteensovittamisjärjestelmän toimivuus. He vastaavat siitä. Ja kuten jo äsken mainitsin, niin he ovat myöskin EU-ministerivaliokunnan sihteeristö. Ja ovat edustettuna myöskin EU-asioiden komitean asettamissa jaostoissa, joista muutama sana vielä myöhemmin. Tämä kanslian EU-asioiden osasto osallistuu myöskin Eurooppa-neuvoston eli tämän huippukokouksen kokousten valmisteluun ja näihin EU:n institutionaalisiin kysymyksiin liittyviin tehtäviin. Seuraavana tulee tämä EU-asioiden komitea, joka koostuu seuraavista instituutioista. Siellä on siis edustettuna ministeriöt, tasavallan presidentin kanslia, oikeuskanslerin virasto, Suomen pankki ja Ahvenanmaan maakuntahallitus. He käsittelevät useita ministeriöitä koskevia EU-asioita, kuten esimerkiksi hallituksen vuosittaisia EU-politiikan avoin tavoitteita. Yksi huomattava tehtävä EU-asioiden komitealla on se, että he päättävät näistä unionin toimielimiin lähetettävistä kansallisista asiantuntijoista. EU-asioiden komitea kokoontuu vuodessa noin 3-4 kertaa. Sitten EU-asioiden komitean hierarkisesti alapuolella sijaitsevat nämä EU-jaostot. Ja niitä on 35 kappaletta ja ne on sektorikohtaisesti tällaisia jaostoja, jotka on maatalous, ympäristö, talous, budjetti ja niin edelleen. Eli eri hallinnon aloittain. Ja koko tämä jaostojärjestelmähän on virkamiesvalmistelun perusrakenne. Kussakin jaostossa puheenjohtaja ja sihteeri tulevat toimivaltaisesta ministeriöstä. Laajassa kokoonpanossa EU-jaostossa on mukana myös etujärjestöt ja sidosryhmät. Suppeassa kokoonpanossa
ainoastaan toimivaltaiset ministeriöt ja keskusvirastot. Se voi toimia siis kahdella eri tavalla, tällainen EU-jaosto, laajassa ja suppeassa kokoonpanossa. No sitten tämä Suomen pysyvä edustusto Brysselissä, jonka jo mainitsinkin. Tämä on hiukan erillinen, mutta kuuluu kuitenkin tähän valtioneuvostokokonaisuuteen. Mä avaan tämän linkin täältä. Joo, tässä on Suomen pysyvän edustuston kotisivu täällä Brysselissä. Eli tämä on tämmöinen uutispainotteinen, tämä kotisivu, ajankohtaista osioa heti tässä etusivulla. Tästä näkee, että mitä ne on nostanut nyt viime aikoina esille. Tämä Pohjolan päivä näyttää olevan tänään 23.3. ja se on muistettu myöskin täällä pysyvän edustuston sivulla. Sitten on työpaikkailmoituksia korkeakouluharjoittelijoille. Sitten on nämä edustuston esiintyminen sosiaalisessa mediassa. He ovat siis Twitterissä, Facebookissa ja kirjoittavat myös blogia. Tähänkin kannattaa tutustua, jos on aikaa ja kiinnostusta. Joo, siis mitä tämä EU-edustusto sitten tekee, niin sen päätehtävä on valmistella EU-neuvoston, eli tämän ministerineuvoston päätöksiä Suomen hallituksen ohjeiden pohjalta. Ja tässä varsinaisessa valmistelutyössä keskeisessä roolissa ovat nämä virkamieskomiteat, joista tärkein on COREPER, joka saattaa olla monillekin tuttu nimenä. COREPER on siis jäsenvaltioiden pysyvien edustajien komitea. Mä avaan senkin tuosta sen linkin. Eli tässä on tämä sivu tästä edustuston ja Euroopan unionin neuvoston eli ministerineuvoston suhteesta. Eli Euroopan unionin neuvosto edustaa näitä jäsenvaltioita. Eli neuvoston kokouksiin osallistuvat jäsenvaltioiden ministerit. Tässä on sitten tarkemmin selitetty tätä EU-asioiden käsittelyä nimenomaan Brysselissä. Ja koska siellä on myös suomalainen edustusto, niin se liittyy tämän luennon aiheeseen. Mutta se COREPER, jonka tuossa mainitsin, niin sekin työskentelee kahdessa eri kokoonpanossa. Se on siis tämmöinen virkamieskomitea, joka osallistuu tähän säädösvalmisteluun. COREPER 1 ja COREPER 2. COREPER 2 on Suomen pysyvä edustaja tällä hetkellä suurlähettiläs Maria Rislakki. Ja COREPER 2:n vastuualueita ovat yleiset asiat ja ulkosuhteet, talous- ja raha-asiat, oikeus- ja sisäasiat sekä Eurooppa-neuvostojen eli näiden huippukokousten valmistelu. Sitten tässä COREPER 1:ssä jäsenmaita edustavat jäsenmaiden pysyvien edustajien sijaiset. Et se on siis erona tässä kokoonpanossa ykkösellä ja kakkosella. Et varsinainen pysyvä edustaja on tässä COREPER 2:ssa ja sitten hänen sijaisensa on COREPER 1:ssä. Tällä hetkellä se on siis suurlähettiläs Minna Kivimäki COREPER 1:ssä. Sitten tässä on COREPER 1:n näitä vastuualueita. Siellä on työllisyyttä, sosiaalipolitiikkaa, terveyttä, kuluttaja-asioita, kilpailupolitiikkaa, liikennettä ja niin edelleen. Tämä on ihan hyvä sivu myöskin muistaa, jos on kiinnostunut nimenomaan pysyvän edustuston roolista ja näistä COREPER-valmistelukomiteoista ja heidän työskentelystään. Niin COREPERin apuna siis toimii yli 200 työryhmää, että tämä on todella laajamittaista toimintaa, tämä valmistelu tuolla Brysselin päässä.
Niin sitten nämä EU-puheenjohtajamaa, senkin voisi mainita tässä samalla että tämän Euroopan unionin neuvoston tämä vetovastuuhan vaihtuu aina puolivuosittain ennalta sovitun aikataulun mukaisesti. Et Suomihan oli EU-puheenjohtajamaa 2019 syyspuolella viimeksi. Se oli kolmas kerta, kun Suomella oli tämä rooli. 1999 ja 2006 ja sitten tämä 2019. Et seuraava kerta taitaa mennä jo tuonne 2030-luvulle, kun Suomelle tulee tämä puheenjohtajamaan rooli. No, siinä oli toi melko lyhyesti toi valtioneuvoston rooli, mutta sitten tämä eduskunnan rooli, eli EU-asian käsittely eduskunnassa. Siitä tulee vähän laajemmin tästä tekstiä nyt. No, nämähän on tavallaan linkissä tietysti toisiinsa tämä valtioneuvoston osuus ja sitten eduskunnan osuus. Et kronologisestihan se menee, että ensin se asia menee sinne valtioneuvostoon ja sitten sen jälkeen se tulee tänne eduskuntaan. Mä avaan tämän eduskunnan EU-sivun tässä. Eli tässä on nyt EU-asiat eduskunnassa pääsivu. Tämä pääsivu, niin tässä on huomattavaa se, että esimerkiksi nämä EU-toimijat, niin ne on laitettu tänne oikeaan sivustaan. Että siellä on linkkejä sitten eri EU-toimijoihin, näihin nimenomaan Suomen osalta, eli valtioneuvoston EU-sivuihin ja sitten tuohon edellä mainittuun Suomen pysyvään EU-edustustoon, ulkoministeriön Eurooppa-tiedotukseen. Sitten Euroopan parlamentin Suomen toimistoon, komission Suomen edustustoon ja sitten parlamentin Suomesta valittuihin jäseniin. Et täällä Helsingissähän toimii näillä keskeisillä EU-toimielimillä, Euroopan parlamentilla ja Euroopan komissiolla on molemmilla omat toimipisteet, jotka ovat siis normaalisti auki yleisölle ja he kertovat sitten EU-toiminnasta tiedon tarvitsijoille. Mutta tästä vielä tästä EU-asioiden pääsivusta eduskunnassa, niin tähän on koottu uusimpia EU-aiheisia tiedotteita 19.3. eli se on viime perjantaina, kun on ollut suuren valiokunnan kokous, niin tällainen tiedote on sen jälkeen sitten laadittu tänne eduskunnan palvelimelle. Siellä on ollut silloin teollisuus-, ilmasto- ja maatalousaiheita esillä. Sitten tällä pääsivulla on näitä uusimpia valtioneuvoston e-selvityksiä, joista mä puhun kohta lisää, uusimpia U-kirjelmiä, uusimpia toissijaisuusasioita. Joo, mutta palataan vielä tähän diaan, missä nyt mennään tähän, niin kuin tähän eduskuntakäsittelyn perusrakenteeseen. Eli eduskunnassa keskeinen toimija unionin asioissa on suuri valiokunta. Se on se varsinainen EU-valiokunta. Mutta sitten, jos asia koskee yhteistä, siis EU:n yhteistä ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, niin silloin käsittelyn tekee ulkoasiainvaliokunta. Ja erikoisvaliokunnat toimii molemmissa tapauksissa lausunnonantajina. Ja valtioneuvostolla on velvoite Suomen perustuslain 96 pykälän ja 97 pykälän mukaisesti antaa eduskunnalle tietoja EU-asioista ja niitä koskevasta päätöksenteosta, jotta eduskunta voi sitten ottaa kantaa näihin kyseisiin asioihin mahdollisimman varhaisessa vaiheessa. No, tässä on nyt tällainen kaavio vielä tästä näistä eduskunnan toimijoista EU-asian käsittelyn osalta. Eli ensimmäisenä on tämä suuri valiokunta, joka on se keskeinen toimija EU-asioissa. Sitten oli tämä ulkoasiainvaliokunta, johon tulee nämä yhteistä ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa käsittelevät asiat.
Sitten erikoisvaliokunnat antavat näitä lausuntoja tarvittaessa. Ja sitten tietenkin täysistunnossa myöskin saatetaan käsitellä EU-asioita, varsinkin silloin, kun joku direktiivi vaatii kansallista toimeenpanoa, niin se tulee sitten hallituksen esityksenä tänne eduskuntaan. Ja täysistuntokäsittelyyn myöskin. Ja sitten tarkemmin tästä suuresta valiokunnasta. Avataan toi sivu tuosta. Niin. Eli suuren valiokunnan kotisivu. Tällä kotisivulla on tämmöinen lyhyt esittely suuren valiokunnan toiminnasta, eli käsittelee EU-jäsenyyteen liittyvän kansallisen politiikan valmistelua, paitsi ulko- ja turvallisuuspolitiikan osalta, joka kuuluu siis ulkoasiainvaliokunnan toimivaltaan. Tähänkin on kerätty näitä suuren valiokunnan uusimpia tiedotteita ja uusimmat lausunnot, mitä suuri valiokunta on nyt antanut. Seuraava kokous on huomenna keskiviikkona 24.3. kello 13. Yleensä siis suuri valiokunta kokoontuu keskiviikkoisin ja perjantaisin. Täällä on sitten tämä viikkosuunnitelma annettu myöskin ja sitten uusimmat pöytäkirjat. No tuota voisi vilkaista tuota huomista esityslistaa tähän suuren valiokunnan kokoukseen. Eli tässä on nämä asiat, mitä huomenna tullaan käsittelemään suuressa valiokunnassa. Sinne on saapunut erilaisia e-selvityksiä, jotka on sitten käsittelyssä huomenna. Sitten myös jatkokirjelmiä. Ja mä puhun näistä UE- ja jatkokirjelmistä tuossa vähän ajan päästä vielä lisää ja kerron, mitä ne tarkoittavat. Sitten on ollut myöskin tuota valtioneuvoston kirjelmää, eli tätä U-kirjelmää on tullut. Ja saapuneita lausuntoja, jotka liittyy U-asiakirjaan. Mutta tämä on hyvä tapa seurata tosiaan niin kuin tätä suuren valiokunnan työskentelyä. Katsoa näitä esityslistoja ja sitten tietenkin kokouksen pöytäkirja, joka laaditaan sitten sen jälkeen, kun se kokous on ollut. Että tuossa nyt uusin on tämä 5.3. perjantaina suuren valiokunnan pöytäkirja, niin katsotaan sitä. No tässä niin kuin tämä pöytäkirjan rakenne suuren valiokunnan kokouksessa. Tuossa on kellona, että se on ollut lyhyt kokous, vain 8 minuuttia. Ja sitten läsnä olevat kansanedustajat, puheenjohtajana Satu Hassi. Ja sitten nämä varsinaiset asiat. Siellä on ollut valtioneuvoston e-selvitys E3/2020 ja siihen liittyvä jatkokirjelmä EJ1/2021. Ne on ollut siellä käsittelyssä. Ja sitten tämä valtioneuvoston selonteko EU-politiikasta, jota mä näytän kanssa myöhemmin vielä. Se on nyt keskeneräinen asia. Että kyllä täällä on ollut aika monta asiaa sitten kuitenkin pöytäkirjassa. Niin, katsotaan tuonne loppuun, että miten se merkitään sitten. Lähinnä tuossa on todettu, että mitä sinne on saapunut. Valiokuntaan. Seuraava kokous perjantaina 12.3. Ja valiokuntaneuvos on sitten kirjoittanut tämän pöytäkirjan. Joo, tästä suuresta valiokunnasta vielä, niin se siis tekee päätöksen eduskunnan kannasta perehdyttyään ensisijaisesti tähän EU-päätösehdotukseen, joka on siis se komission lainsäädäntöaloite, sekä sitten tuolla valtioneuvoston laatimaan kirjelmään ja sitten vielä erikoisvaliokunnan lausuntoon.
Ja suuren valiokunnan kannanotto velvoittaa valtioneuvostoa poliittisesti. Ennen EU-ministerineuvoston kokousta toimivaltainen ministeri tulee suureen valiokuntaan kuultavaksi. Ja siellä se saa eduskunnan evästyksen, tämä kyseinen ministeri. Suurella valiokunnalla on mahdollisuus myös pyytää muita selvityksiä asioiden valmistelusta Euroopan unionissa. No sitten tämä ulkoasiainvaliokunta ja sen rooli EU-asioiden käsittelyssä, josta mainitsinkin jo vähän, niin siitä voi nyt sanoa, että se käsittelee EU-asioita, kuulee ministereitä sekä päättää eduskunnan kannasta. Eli samat asiat kuin suurella valiokunnalla, mutta isoin ero on siitä, että se käsittelee vain tämän EU:n ulko- ja turvallisuuspolitiikan osalta. Et muut asiat menee sinne suureen valiokuntaan. Ja sitten ne erikoisvaliokunnat, niillä on merkittävä rooli, koska ne vaikuttaa eduskunnan kannanmuodostukseen näillä antamillaan lausunnoilla. Ja ne antaa siis pyydettäessä lausunnon. Ne ei anna jokaista asiasta. Ja lausuntojen määrä sen takia just vaihteleekin laajalti vuosittain. No sitten tästä eduskunnan tiedonsaannista EU-asioista, josta taisin jo mainitakin tuossa vähän. Nyt tuon sivuston voisikin avata. Täällä on siis kerrottu tästä vähän laveammin, mihin tämä perustuu, tämä eduskunnan informointi näiden eri asiakirjatyyppien osalta. Eli ekana nämä U-asiat, eli eduskunnalle tulee ehdotukset, joista päätetään Euroopan unionissa ja jotka muutoin perustuslain mukaan kuuluisivat eduskunnan toimivaltaan. Tämä velvoite tulee tästä perustuslain 96 pykälästä, eli nämä niin sanotut unioniasiat, U-asiat. Sitten perustuslain 97 pykälästä voidaan johtaa nämä niin sanotut Eurooppa-asiat, E-asiat. Että suurella valiokunnalla ja ulkoasiainvaliokunnalla on rajoittamaton oikeus saada valtioneuvostolta tietoja asioiden valmistelusta EU:ssa. Eli nämä tulee yleensä sellaisena ministeriöiden kirjeinä sitten, nämä E-asiat. Mutta ensimmäiseksi tämä U-kirjelmät, U-asiat, unioniasiat, nämä on siis kaikki viittaa samaan asiaan. Kaikkea kolmea ilmaisua voidaan käyttää. Eduskunnan toimivaltaan kuuluvat ehdotukset lähetetään eduskunnalle valtioneuvoston kirjelmällä, eli tällä U-kirjelmällä. Mitä siihen U-kirjelmään sitten sisältyy? No siinä on komission ehdotus, muistio esityksen sisällöstä ja vaikutuksista sekä sitten se valtioneuvoston kanta asiaan. Ja se varsinainen prosessi alkaa tuolta ihan istuntosalista, että eduskunnan puhemies päättää, että U-kirjelmä lähetetään suureen valiokuntaan tai sitten näissä ulkopolitiikka-asioissa ulkoasiainvaliokuntaan ja sitten määrää, mitkä erikoisvaliokunnat antavat asiasta lausuntonsa suurelle valiokunnalle. Tosiaan täysistunnossa tämä tapahtuu. Ja nämä U-kirjelmät löytyy tuolta eduskunnan verkkosivuilta vuodesta 1998. Mä oon ottanut tuossa esimerkiksi U-asiakirja U2 2015 ihan tämän mallina, että minkä näköinen asiakirja on kyseessä. Avataan tuo linkki. Se näyttää olevan nyt vähän hitaalla. No niin, tulee se sieltä.
Eli täältä ylhäältä tämän saa tämän varsinaisen osoitteen tälle kyseiselle sivulle. Eli se on täällä eduskunnan julkisella palvelimella, eduskunta.fi ja kirjelmissä. Ja sitten tämä tunniste U2/2015. Eli tässä on niinku esimerkki nyt tällaisesta valtioneuvoston U-kirjelmästä, joka on siis lähetetty eduskunnalle. Tässä kyseisessä U-kirjelmässä on kyse siis direktiivin 2011 numero 16 EU-muuttamisesta. Tämä liittyy tällaiseen tietojenvaihtodirektiivin muuttamiseen verotuksen alalla. Mutta varsinaisesti tämä U-kirjelmän rakenne, niin tässä on tämä päivämäärä, koska se on annettu. Kyseinen ministeri ja neuvotteleva virkamies on varmentanut tämän. Ja sitten tästä alkaa tämä muistio. Valtiovarainministeriössä tehty muistio 7.4.2015. Ja tässä on muuten tämä EUTORI-tunnus, joka on keskeinen siellä valtioneuvoston sisällä, EU2015-0758. Et se on heille siellä valtioneuvoston EUTORI-tietojärjestelmässä, toi on aika keskeinen viitenumero. Mutta sitten tässä on tämä ehdotus direktiivin muuttamisesta, selitetty yleistä, ehdotuksen tavoitteet, pääasiallinen sisältö, ehdotuksen oikeusperusta, vaikutukset, Ahvenanmaan asema, ehdotuksen valmistelu ja sitten valtioneuvoston kanta lopuksi. No, U-kirjelmistä siirrytään näihin E-kirjeisiin, eli E-asioihin, Eurooppa-asioihin. Näissähän on siis kyse tästä valtioneuvoston selvityksestä muussa kuin eduskunnan toimivaltaan kuuluvassa asiassa. Ja E-kirje on tavallisesti yksittäisen ministeriön kirje. Ne lähetetään suoraan ministeriöstä suurelle valiokunnalle, että niitä ei käsitellä tuolla täysistunnossa eduskunnan puhemiehen toimesta. Ja erikoisvaliokunnat päättää itsenäisesti, antavatko ne asiasta lausunnon. Nämä on verkossa vuodesta 2001. Tuossa on nyt esimerkkinä yksi E4 vuodelta 2013. Katsotaan, minkä näköinen on E-kirje. Se on siis tämän näköinen, joka on lähetetty suoraan eduskunnan suurelle valiokunnalle. Opetus- ja kulttuuriministeriössä laadittu 2013. Tämä käsittelee digitaalisia sisämarkkinoita. Ja täällä on sitten pohjalla tämmöinen komission lainsäädäntöaloite KOM 2012-789 viitteenä. Ja täällä on sitten varsinainen tekstiosuus. Niin, ja täällä loppuun on sitten liitetty tämä komission tiedonanto sisällöstä digitaalisilla sisämarkkinoilla KOM 2012 numero 789. Se on täällä sitten lopuksi tämän muistio-osuuden jälkeen, missä on selitetty tätä, mistä hankkeessa on kysymys. Sitten U- ja E-asioiden ohella on nämä UTP-asiat, jotka siis käsittelee tätä ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa. Ja ne tulee vireille myöskin valtioneuvoston selvityksellä, joka on siis statukseltaan vastaava kuin nämä E-kirjeet. Niillä informoidaan eduskuntaa. Ja ne perustuu siis tähän perustuslain 97 pykälään, nämä valtioneuvoston selvitykset, kuten ne E-kirjeetkin. Ja suurin osa niistä kirjeistä on, käsittelee tätä EU:n ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, mutta joukossa on myös joitakin YK:ta koskevia asioita. Ja nämä UTP-asiat löytyy verkossa vuodesta 2003. No, sitten on vielä noiden kolmen
edellisen asiatyypin ohella tämmöinen historiallinen jäänne kuin Y-asiat, eli yhdentymisasiat. Et jos törmää Y-tunnukseen jonkun EU-asian yhteydessä, niin ne viittaa näihin vuonna 1994 eduskuntaan tulleisiin asioihin. Eli silloinhan Suomi oli etäjäsen, kuului tähän Euroopan talousalueeseen, vielä ei ollut EU-jäsenyys olemassa. Se tuli vasta 1995 alusta. Ja näitä Y-kirjelmiä ei ole vieläkään koko teksteinä eduskunnan verkkosivuilla. Et ne pitää sieltä valtiopäiväasiakirjoista sitten hakea paperisesta muodosta. Sen sijaan nämä U- ja E-asiat voivat saada myöskin jatkokirjeitä. Eli tämmöinen jatkokirje voi syntyä kahdessa eri tilanteessa U- ja E-asioissa. Et jos ehdotus muuttuu niin oleellisesti aiemmasta ehdotuksesta, että uusi ehdotus edellyttää Suomen kannan uudelleenarviointia, niin silloin syntyy jatkokirje. Tai jos siihen ehdotukseen lisätään jotain eduskunnan toimivallan alaan kuuluvia uusia asioita, joihin eduskunta ei ole aiemmin ottanut kantaa, niin silloinkin voidaan sitten laatia vielä jatkokirje. Nämä U-jatkokirjeet, UJ:t, ne on verkossa vuodesta 2001, ja EJ:t, E-jatkokirjeet on samoin vuodesta 2001 verkossa. Et niitä on lisälty sinne, ja niilläkin voi hakea sieltä eduskunnan hakupalvelusta. No sit mä oon ottanut tästä koko prosessin kuvaamisesta tämmöisen sähkörahadirektiivin esimerkiksi, niin kuin havainnollistamaan tätä, että kuinka tämmöinen yksi asiakirja liikkuu siitä komission lainsäädäntöehdotuksesta, joka siis laaditaan siellä Brysselissä, ja sitten kun se tulee Suomeen, mitä asiakirjoja syntyy, ja sitten siitä valmistuu direktiivi, joka vaatii kansallisia toimeenpanoja Suomen osalta, ja sitten siitä lopulta sit tulee näitä säädöksiä Suomen säädöskokoelmaan. Eli mä avaan tuosta nyt tuon komission lainsäädäntöaloitteen. Tämä on se, niinku se varsinainen pohja-asiakirja sähköisestä rahasta. KOM 2008-627. Ja täällä on eri kieliversiot, mutta tässä on nyt tämä suomenkielinen versio. Noin. Joo. Sitten se lähetetty tänne Suomeen ja siitä on tehty eutoriasia numerolle 2008-1488, jonka jälkeen se sitten lähetetään eduskuntaan saaden tunnuksen U4-2009. Siinä sitten on sekä valtioneuvosto että eduskunta ottanut kantaa asiaan, josta sitten se palautuu jälleen sinne Brysseliin ja siitä on syntynyt direktiivi 110/2009, joka vaatii sitten Suomen päässä edelleen kansallista toimeenpanoa, joka on sitten saatettu vireille eduskunnassa hallituksen esityksenä numero 2/2011. Joo, mä yritän avata tuon hallituksen esityksen, niin siinä on sitten linkit noihin Finlexissä oleviin syntyneisiin säädöksiin, joita tuli useampi kappale tämän sähkörahan osalta. Joo. Eli siis 899/2011 ja sitten ihan tänne 907, niin tässä on nämä linkit tuonne Finlexiin. Että tästä nyt voi avata vaikka tuon 905. Se on laki tietoyhteiskunnan palvelujen tarjoamisesta annetun lain 4. pykälän muuttamisesta. Tämä on tätä sähköisen rahan liikkeelle laskua, koskee tämä pykälämuutos.
Joo, mutta tämä oli tämmöinen niin kuin havainnollistava esimerkki tästä koko prosessista. Mutta nyt sitten vielä tästä eduskunnan roolista näiden EU-asioiden käsittelyssä. Eli hallitus antaa tiedonantoja, selontekoja, hallintoa ja kansainvälisiä suhteita koskevista asioista. Ja tiedonannon päätteeksi voidaan vielä äänestää valtioneuvoston tai ministerin luottamuksesta. Ne voivat olla myös EU-asioita. Esimerkiksi tällä hetkellä on käsittelyssä eduskunnassa valtioneuvoston antama selonteko EU-politiikasta, tämä VNS 7/2020. Se on valtioneuvoston selontekomenettelyllä täällä käsittelyssä. Asiantila on käsittelyssä. Käsittelyvaiheena asiantuntijakuuleminen. Ja koska tämä on näin laaja aihe, tämä selonteko EU-politiikasta, niin valiokuntakäsittely tapahtuu siis kaikissa valiokunnissa. Et sieltä tulee lausuntoja sitten. On mennyt suureen valiokuntaan ja kaikkiin muihinkin. Täältä näkee sitten näitä tapahtumia, kun avaa ton valiokuntalinkin, että mitä siellä on, mitä kussakin valiokunnassa on tapahtunut. Siellä on lueteltu nämä asiantuntijat, ketä on ollut kuultavana. Esimerkiksi nämä on talousvaliokunnassa olleita. Sitten tästä ministerien kuulemisesta, sekin on aika mielenkiintoinen osa tätä kokonaisprosessia. Taisin tuossa mainita jo aikaisemmin, että aina kun on tämä EU-ministerineuvostojen kokous siellä Brysselissä, niin ministerit tulee ennen sitä kuultavaksi suureen valiokuntaan. Ja ne esittelee näitä neuvostossa käsiteltäviä asioita suurelle valiokunnalle. Ne on siis normaalisti järjestetään neuvoston kokousta edeltävänä perjantaina. Ja valiokunnan jäsenille, siis suuren valiokunnan jäsenille, toimitetaan etukäteen neuvoston asialista ja jokaiseen asiakohtaan liittyvä ministeriön muistio, jossa on merkittynä tämä valtioneuvoston kanta. Tällä yritetään varmistaa, että asian valmistelu on edennyt suuren valiokunnan edellyttämällä tavalla ja annetaan ministerille toimivaltuus tulevia neuvotteluja varten. Sitten kun se kokous on siellä neuvostossa ollut, niin sen jälkeen asianomaisesta ministeriöstä laaditaan kirjallinen kokousraportti suurelle valiokunnalle muutaman päivän sisällä. Ja jos ministeriön neuvostossa jostain syystä joutunut poikkeamaan yhteisesti sovitusta kannasta, niin silloin hän on annettava selvitys ja perusteltava toimintalinjansa suurelle valiokunnalle. Sitten tästä kansainvälisestä yhteistyöstä, mitä on eduskunnan ja Brysselin välillä, niin suuri valiokunta ja ulkoasiainvaliokunta tapaavat näitä kotimaisia europarlamentaarikkoja säännöllisesti. Vieraillaan Brysselissä, tavataan komissaareja, korkeita virkamiehiä ja Euroopan parlamentin jäseniä. Samoin EU-edustuston, Suomen EU-edustuston virkamiehet siis antaa valiokunnalle tietoja asian valmistelusta. Sitten on tämmöisiä kansainvälisiä yhteistyöelimiä, esimerkiksi tämä COSAC. Se on tämmöinen EU-jäsenvaltioiden EU-valiokuntien yhteistyöelin. Voin avata senkin tähän. Conference of Parliamentary Committees for Union Affairs of Parliaments in the European Union. Joo. Eli täällä on siis pari kokousta per vuosi ollut yleensä tällä COSACilla, jossa nämä EU-valiokunnat siis eri jäsenvaltioista kokoontuvat. No sitten näillä kansallisilla parlamenteilla on myös tämmöinen sähköinen EU-tiedon tiedonvaihtokanava, eli IPEX-foorumi.
johon eduskuntakin siis osallistuu. Mä avaan tämän IPEX-sivun. Tämä on siis The Platform for EU Interparliamentary Exchange. Täällä voi siis vaihtaa tietoja sitten. Ja vaihdetaan tietoja näiden EU-asioiden käsittelystä kussakin jäsenvaltiossa. Sitten pitää vielä mainita tämä eduskunnan Brysselin toimisto. Eli eduskuntaa palvelee EU-asioissa oma tällainen Brysselin toimistonsa, joka on osa eduskunnan EU-sihteeristöä. Sen päätehtävä on seurata näitä EU-lainsäädäntöaloitteita jo mahdollisimman varhaisessa vaiheessa ja sitten kertoa tänne eduskuntaan, että mitä siellä Brysselin päässä tapahtuu. Brysselin asiantuntijalla on myös Twitter-tili, jota hän päivittää säännöllisesti, että siitä voi seurata myös näitä kuulumisia Brysselin päästä, mutta täällä eduskunnan sivustolla on myöskin Brysselin toimistolle oma sivunsa, jossa kerrotaan sitten tästä työstä. Tuossa on maininta, että Brysselin asiantuntija tiedottaa ajankohtaisista EU-asioista Twitter-tilinsä kautta, että se lienee tämmöinen ajantasaisin tiedotuskanava. Ja toimittaa myös ajankohtaisia tietoja ja asiakirjoja eduskuntaan. Tukee eduskunnan työtä tältä osin. Ja on vahvasti yhteistyössä meppien kanssa. Ja laatii tällaisia EU-viikkokirjeitä, jotka kannattaa tässä mainita. Et kerran viikossa tulee tämmöinen EU-viikkokirje eduskunnan Brysselin toimistosta. Tässä on nyt viimeisin, joka on tullut 22.3. eli eilen. Siinä on käsitelty parlamentin tapahtumia, komission tapahtumia, etenemissuunnitelmia, julkisia kuulemisia. Sitten neuvosto, ministerineuvosto, kuulumiset myöskin. Tämä on niin kuin koko EU-toiminta. Tämäkin on hyvä tapa seurata, mitä EU:ssa tapahtuu. Erittäin pätevästi kirjoitettu raportti. Niin, siis tämä Brysselin toimisto ja se erityisasiantuntija siellä niin avustaa ja osaltaan vastaa myös Brysselin suuntautuvista kansanedustajien virkamatkoista. Nythän niitä ei tämän pandemiakriisin vuoksi hirveästi varmastikaan ole, mutta normaalioloissa tätä tapahtuu. Ja ylipäätään ovat kiinteässä yhteistyösuhteessa kotimaisiin europarlamentaarikkoihin. Tämä sijaitsee siis siellä Euroopan parlamentin tiloissa Brysselissä, missä on helppo sitten olla yhteistyössä näiden meppien kanssa. Tässä tämä mun koulutusaineisto oli nyt ja esiteltynä EU-asian käsittely Suomessa. Ja vielä kertauksena, että tämän koulutusaineiston voi pyytää minulta sähköpostitse. Tuossa on mun sähköpostiosoite. Ja sitten tämä tallennettu video on katsottavissa Eduskunnan kirjaston YouTube-kanavalla koulutuksen jälkeen. Voit lähettää palautetta suoraan minulle tommi.peuhkurinen@eduskunta.fi tai sitten Eduskunnan kirjaston palautetta kirjastolle lomakkeella, joka löytyy kirjaston etusivun alabannerista. Kiitos.